Iso J-kone täällä ja tänään tehtäis tästä Honda MPX-125 esittelyvideo ja joo, eli se on ihan perus, melkein vakio, mutta siinä on vaan isompi kaasari ja no eipä oikein muuta. Ja sanotaan myös vaikka tekniikka eka. Eli tässä on 28 millinen kaasari ja avarammalla ilmanputsarilla ja 125. Tässä on 125. Ja mä oon toi kiksi on maalannut tosta ja sitten toi jäähdyttimen toi teipat, noi reunat tolleen punaisiksi. Ja tää on vähän kurainen maali ajellut tässä. Tässä on sanotaanpas noista välityksistä, eli välitykset on vaihdettu, sillä on, olisiko 12 hampainen eturatas ja sitten takana on joku 50, mikä en mä tiedä. Ketjut pitäis kiristää, ne vähän löysät. Ja renkaat on vaihtu nappularenkaiksi, mukavampi ajaa täällä hiekkateillä ja tämmössä kaikkialla. Ja mittarin mä asensin tähän perjantaina tämmösen polkupyörän mittarin ja kahvat on kiillottanut aprillia ja etujarrusylinteri. Ei löytynyt vakiota, niin laitettiin aprillia. Joo, tällainen. Putki me eilen poltattiin puhtaaksi. Kaikki karstat ja tällaiset saipat pois. Siellä oli jotain metallin palasia tuolla putken sisällä täällä. Niin ne varmaan tukki vähän tätä putkea. Ja maalattiin tää uudelleen mustalla maalilla. Ja äänenvaimentaja mä kiilotin, mutta se on taas vähän likainen, kun sillä on ajettu. Ja tämmösiä videoita voi, että nyt alkaa tulemaan taas pikkuhiljaa, kun saa mulle tulee varmaan uusi pyörä tässä lähiaikoina. En vaan Hondaa mihinkään enkä myy, mutta tulee jonkinlainen toinen ihan niinku 4-tahti crossipyörä. Eiköhän tää video